Hold. Niin siis tähän. Ohoho, Shepard osa uusi temppu. Oh shit. Come on. Show me your face. Ta. Sillä on toinen. Ha. Burning hell. Vittu, Shepardihan on proja. Miten mä pääsen sit silleen nätisti pois, että okei, taaksepäin vaan. Ettei sen vielä tällaista action-hyppyä. Onko vielä tota noin, niin on. Käs noin ja C-stä takaisin. Joo, kyllä. Eli olemme kuin kotona. Tää on tallennusta ja hyvä eteenpäin. Shuriken. Okei. Okay. What? Weapon loader, sniper rifles. Tuonne saada. Mikä tää on? Tää on submachine gun. Power range speed. Okei. Okay. Joo. Okei. Okay. Aivan, eli tässä nyt on ilmeisesti on Shepardin selkä. Kaikki, ketkä näki. Ja tota noin, niin sniper rifles empty, mutta mullahan löytyy täältä tämä. Mutta paino kasvaa, joka ilmeisesti power recharge. Tarkoitetaankohan tuolla shieldejä mahdollisesti kilpien, vai siis... Vai onko se nimenomaan nämä tota noin, omat taidot, eli sen adrenaline rush latautuu sitten... Jos mä lyön tähän, niin mun paino kasvaa ja adrenaline rush mahdollisesti latautuu 150% hitaammin takaisin. Mutta mä ilmeisesti voin esimerkiksi pistoolin... Ei. Okei, okay, mä ajattelin, että voinko mä niinku tyylin pistoolin tilalla laittaa submachine gunin, mutta mä voin periaatteessa... No, mä voin ottaa tän pois. Haulikkoahan mä nytten periaatteessa tarvi. Mä en oo ikinä käyttänyt haulikkoa. Mä voin sen lyödä nollaan. Jäin mä kyllä varmaan softmachine gunia tuu käyttämään. Joo, okei. Okay. Mut se nyt on ainakin mukana. Ja mä saan näiden... Sulla on sniperia tuo, joo. Sulla on pistole ja submachine gun. M4 shuriken. Joo, selvä homma. Okei, okay. Elikkä joo, no niin. No. Eli joo, ihan tota no niin, asiallisia muutoksia tähän mennessä ainakin tullut. Nyt Shepard me koodaamaan. I can't seem to unlock the live feeds, but... Paige, did you see that? Who's that woman in the vid? That's Dr. Eva Kore. She got here about a week ago. Onko siinä meidän rottamme? Headway's been locked out. All right. Looks like there's construction nearby. We can get out on the roof. We can find a way around from there. Great. Let's move. Nyt mun pitää siis... Mua on nyt oikeesti tota noin niin... Subtitles, joo, off and con, joo, off, joo. Mut jos mä otan default, remote script. Okei, tää, no niin, default off, elikkä nyt ilmeisestikin... Booyah! Hello! Noita kauniita kasvoja ei kannata kypärän alle piilotella. Mitä mä sain? Area technology gauntlets, okei. Eli tässä ilmeisesti on sama tuo, mitä kakkosessa, että saadaan sitten... Ei periaatteessa kerätä eri armoreita, vaan kerätään sitten armoriin eri osia. Siinä näyttäisi varmasti panoksia olevan pieni hetki. Tää tosiaan ensimmäinen pelailu, niin ollaan vähän niinku turistina taas mukana. Ja mä nyt otin ilmeisesti tuon sniper riflen itelle. Tammo full, okei. Okay. No, se on meillä hyvä sellainen pitkä matka kakkosase, jos... Mä nyt tallennus, kun päästiin eteenpäin.
ranaatteja 4 kappaletta, pitäisi niitäkin varmaan koittaa jossain vaiheessa. Okei, nyt on kypärät päässä, nyt on kissan karvoja silmissä ja voi että. Ja myrsky sen kun lähestyy. Tämä on ihan siisti juttu, tuo tarjoaa tuota V-tä aina välillä, jos on joku sellainen point of interest, eli sellainen tota noin... Mä uskon, että se varmaan hauvis painoa siellä. Oh. Action jump. Here we go. Oh. Ah, yeah. Tuo on kyllä cool. Tuo on cool. Jaa, meillä on vittu taskulampukin. Damn. Tämähän on niinku ihan uusi peli. Eiks se ne consoles tonne, elikkä joo. Ja mä tota noin niin... Lyödään tosiaan nuo tuliammokset takaisin. Tuliammos, mä en tiedä, onko se nyt ihan... Cameron Harrison. Who the hell that woman messing with in my father's? Get her out of here. I'm an assistant and a wannabe expert will be gone next week. Damn strange thing, you know. Dr. Eva, seriously? Yes. Elikkä tosiaan tuo, kuka siellä kamerassa pyöri, niin antoi sellaisen kuvan. Hän on ilmeisesti viime viikolla tullut uusi tota noin. It's an ambush. Ai että kun meni proosti. Joo, nyt näyttäisi kyllä huomattavasti hitaammin latautuvan omat taidot. Oikin siinä? Ei ollut vielä. Omat taidot tota noin niin... Kotettiin tuo tarkkuuskiväri mukaan, kun meidän tuo paino pikkasen kasvo. Meistä tuli niinku lihavia. Ihan 1-2. Niin tosiaan Dr. Eva uutena tyyppinä ilmeisesti on sitten tuon äskeisen datapadin mukaan vähän penkonut muiden tiedostoja. Eli, ja tässä aikaisemmin mainittiin, että mahdollisesti inside job. Eli siis sisä... Katomotin kypärän pois. Eli apua tuli niinku sisältä. Eli rotta. Damn! I guess we know how Cerberus got in. I should have realized it when I met her. I was just so focused on finding a way to stop the Reapers. Don't blame yourself. Stopping the Reapers is the only thing we should be focused on. It's not your fault. Yeah. What if we're wrong? What if there's no way to stop them? What if these are our last days and we spend them scurrying around trying to solve a problem we can't fix? Come on, Liara. I know. I shouldn't think that way. I don't know how you do it. You've always stayed focused, even in the worst situations. I have a lot to live for. Ja nyt sen jälkeen kato Ashleyta. When there's so much at stake, I just think about what I'd lose if I failed. Booyah! Vittu, me ollaan Shepardin kanssa niin samaa mieltä asioista. Together.
Thanks. I want to believe you. Okay, doors open. We can get to the labs and tram station through there. Tässä menee tää uskottavuus ihan, että onko tää blindi pelailu ollenkaan, mutta ollaan Shepardin kanssa niin kuin yksi mieli. Meidän muuten saatiin leveli tossa aikaisemmin, kun saatukin. 3 pistettä. No mä en varmaan niitä rupea. Voisin ton tsekata. Okei, se vaatii 4 tuo. Tää vaatis 3. Frag Grenada. Joten lyödään siihen nyt pisteet sitten. Ja kaverit tosiaan varmaan hoitaa automaattisesti kaikki. Joo, okas näin. Hello. Joo. Tallennusta ja lähdetään fatalisin kaamoin, mä en tiedä, mutta otan uusia. SMG Ultralight Materials. Okei, eli tässä nyt ilmeisesti sit tosiaan on aseen upgradeaus, kuten kakkosessakin oli, ja nyt tuo vähän nimi viittaisi siihen, että saadaan koottua SMG-materiaaleista, jotka on kevyempiä kuin ne originaalit, eli se siis taas vähentää meidän painolastia, joka taas sitten edesauttaa, että meidän taidot latautuu nopeammin. Katsotaanpa ihan testiksi. Voidaanko me tässä tehdä niin? Tää on submachine gun. Weapon mods. Ultralight materials. Okei, eli weight ainakin. Mikä puto. Joo, ja nää tosiaan, nää oli ykkösestä. Ykkösessä oli tuttu, eli sai tota noin niin tarkkuutta parantavia ja no siinä oli erinäköisiä panoksia sai tätä kautta. Tota noin niin saanko pyöritellä tätä ensin? Erinäköisiä niin tarkkuutta ja panoksia vaihella tätä kautta upgradeja. Mikä oli ihan kiva juttu. Nykyään ne on sitten mennyt nuo panokset tuohon taitopuoleen, mutta hyvä, että ollaan tällainen saatu takaisin. Eli pikkasen ollaan palattu niin kuin ykkösen suuntaan. Tässä tota noin niin RPG-ominaisuudessa, eli pikkasen ollaan modified personal touch. Jei, saatiin jonkunnäköinen achievement. Eli tosiaan nää ei niin actioni, vähän pelkäs sille, että tää 3 tulee olemaan sitten niin kuin ihan puhas niin kuin räiskintä, mutta hei stupid head. Se voi ketään haku tyhmä pääksä. Michael Sullivan. As known as tyhmäpää. I want to ask you that this is the guy's property. Okay, this is the gold. Brother and door. Do that. I fascinated in all upper guys have to go. Stop burning it. Earth and so. Okay. Mä olisin voinut yllättää ne sitä salakavalasti, mutta mä en niin tehnyt. Nyt on ilmeisesti taas tota noin niin. Eli aina kun käy tossa working benchissä, niin oho, tein tossa action hypyn. Shoot them in the legs. Se toimii ainakin, mä muistan missä pelissä. Missä niillä oli tollanen kilpi, kun ampuu jalkaan, niin mihin sä katot, Shepard? Kaikki paska tapahtuu täällä. Aivan. Tuon olisi voinut itekin käskyttää tollasen jutun tekemään, mutta tota noin, niin miksi sä katot sinne? Sitten kun sä hyökkäät, sä teet tollasen tyhmän pyörähyksen. Aha, toi on ihan coolin näköinen tietty, mutta joo. Niin käskyttää itekin tollasen tekemään, mutta kun tosiaan tässä nyt mä luotan tähän tekoälyyn sen verran, että kyllä nyt varmaan itekin osaavat noita temppuja tehdä sen mukaan, miten parhaaksi näkevät. Here we go. Oho, sehän nykäs siitä. Wow! Come on. Pitäis onkin suojaa varmaan päästä. Mä menen tähän.
Ja nyt mä haluan testaa mun granaattia, se on nelosessa. Ei ihan kolmosessa. Grenada! Booyah! Siinä teille. Se pardi vähän hauskuttelee Cerberus-miehille. Ja meillä tosiaan kakkosen lopussa niin jäi vähän sellainen kuva, että pientä beefiä saattaisi Illusive Manin kanssa olla, joka siis on aika lailla Cerberuksen jotain näitä pääjehuja. En tiedä, onko ihan johtoportaassa. No siis johtoportaassa varmasti on, mutta en tiedä, onko ihan siellä ylimmällä, korkeammalla penkeillä. Ei hänelle, hänen tota noin, niin okei, siellä on noita, mä heitän sinne granaatin taas vaihteeksi, niin ehkä ne rauhoittuisi siitä. Okei. Nyt tehdään tää. Sinne sellainen. Miksi se tehoo suhu? Mitä? Nyt se pitäisi tehoa. Kas noin. Okei. Eli tuo on varsin kätevä. Tuo on sellainen peruskikka varmasti, mikä kannattaa pitää muistissa. Mä nyt lähdin vähän liian... liian tota noin ne... Ta-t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 a. Pääsinkö mä tästä hyppään? Action hyppy. Oi! Miten niin sanoi ammo fullia mulla? Niin siis tässä nyt on erinäköiset panokset ilmeisestikin. Nää on... mitä nää on? Missä ne on? Nuo. Mä en tiedä mitä nuo on. Onko ne granaatteja mahdollista? Näytti vaan granaateilta. Mut mulla nyt on kaikkea muuta kuin panokset täynnä. Mulla on 24 panosta. Mut näitä saa sitten ilmeisesti... They just activated the decontamination protocols with the staff still inside. Me nyt ei hirveästi saatu panoksia. Examine. Siis on mitä? What? Deactivate. Okei. Okay. Mulla on kuten, että mä joudun ehkä niinku... What did they find? More than I could describe in a short conversation. And they'd only scratched the surface. Person notes as Esparza. We haven't been able to read much of any language yet, but visual documentation gives us some idea what they were studying, namely us. They seem to be very interested in early human evolution process. Judging the unorganized fires, a highland specific occasion, it seems to fantastic write this. Trying to show out the curve of humanity. Eli ilmeisesti tää on jonkunnäköinen raportointi. Voisin laittaa siitä protein-jutusta, minkä nyt on löytänyt täältä, ja se mitä on käännetty. Koitan tässä nopeasti pikkasen kääntää, eli ei ole saanut selvitettyä paljon tai käännettyä paljon siitä kielestä. Mutta visuaaliset dokumentit antaa niin kuin ideaa, mistä ne on tutkinut tai opiskellut, eli periaatteessa meistä, vähän niin kuin namely us, eli nimellisesti meidän, no, en tiedä, no ihmisistä siis. Ne on erityisen kiinnostuneita ollut niin kuin ihmiskunnan alkuvaiheessa, niin kuin evoluutiollisesta prosessista. Judging by the way they organize their files, how in specific occasions. Eli ne on yrittänyt jossain määrin kartoittaa niin kun sitä ilmeisesti ihmisen älyllistä prosessia, sellaista käyrää tehdä siitä, joka ilmeisesti on noussut, ja se on välillä vähän laskenut. Se ihmiset tunnetusti on välillä vähän tyhmiä. Mitä tää? Shotgun High Caliber Barrel, okei, kiitoksia. Eli me joudutaan ilmeisestikin tän kanssa nyt jossain määrin pelaamaan hieman. Nyt katsotaanpa. Okei, vielä päästään ainakin. Eli tää jotenkin täällä näyttäis pyörivän. Nyt me päästäis tuonne. Sniper Rifle Extended Barrel 1. Joo.
Mä oon erittäin iloinen tästä upgrade-jutusta. Tää vaikuttaa erittäin, erittäin siistille. Sattuuko tää, jos mä menen tähän? Ei mä vaan pääse sinne. Okei, no se on hyvä juttu. Siellä ei näyttäisi olevan mitään, ja täällä nyt näyttäisi tää ovi avautuvan, eli varmastikin tämä on se mesta, missä bileet on. That's the tramline. Takes us right to the archives. No doubt Cerberus has it locked down. Hopefully we can override it at the security station. It's just through here. Capital. Okei. Okay. Miks täällä on Cerberus-miehiä maassa? Se on se kysymys, mikä herää tässä vaiheessa. Oo, varmaan tän takia. No kidding. Is that the only way in? It's the only way I know of. We'll move around. Stay out of its sight. I'll move up first. Ashley on nyt varovainen. Don't let it target you. Damn. Keep moving. Here we go. Tein taas tosiaan action pyörähyksen. Kas näin, muotatatata. Sillä ei ollut ikinä chanceä niinku osua muuhun. Stay in cover, Shepard. Todellakin. En ajatellut jäädä. Hop! Stay in cover, Shepard. Move the edge in the middle mouse button, slide around. Okei, joo, eli hiiren keskinapilla, niin päästään näissä kulmissa. Hop, hop. Voin tehdä niinku koko päivän. Lieraisella katsoa, että come on, mene nyt. Hop. Hop. Yeah. Okei, sillä rupee tulemaan näitä kavereita sitten. Tulkaa vaan. Ei sitten. Kato, mä pääsen flänkkäämään ne ovelasti täältä, koska mä oon Shepard ja mä oon niin ovela tyyppiä. Mä en tiedä yhtään, mitä täällä tapahtuu. Joku päästi kaasut. Mä rupeen niitä ranaatteja heittelemään tänne päin. Pöyjää. Se on taktinen veto siinä vaiheessa. Ruveta räiskimään, kun ne on heittämään sillä granaattia. Panoksia mulla menee ihan hirveä määrä tässä, mutta onneksi nyt näyttäisi löytyvän lisää tallennusta tässä vaiheessa. Kaikki hengissä, kyllä. Medikittiä ei ole tarvinnut ottaa ollenkaan. Onko se medikit vai medigel tässä? Kato, tuli nimi muuttunut. Concretion module. Täällä löytyy vaikka mitä päivitettävää. Research knows that it jumps. The last location seems to have run dry, but judging from the communication system layer, the backup power supplies equipped in the first protein research base we discovered, we think a secondary base may be located deeper underground. We're going to need permission from the powers that be to excavate further, but considering recent here under the grants will be issued. Elikkä joo, eli ilmeisesti joku kohde alkaa niinku kuivua, elikkä sieltä ei siis kirjaimellisesti, vaan sieltä alkaa niinku tutkittava loppumaan varmaan jotenkin näin päin pois. Ja sieltä vanhasta protein research, eli tutkimuspaikasta, ne sai selville, että toinen tukikohta on niinku syvemmällä maan alla. Ja me tarvitaan nyt tähän kans lupa, että me päästään tuonne syvemmälle. Mutta sen verran innokasta porukkaa täällä on ollut, että se ei varmaan tule olemaan ongelma. Jotenkin näin se menee. Looks like they've made it to the archives. And it looks like they won't be sitting a tram anytime soon. Can you override?
The archives are on a separate network. We're completely locked out. Not completely. What if we could find a short-range transmitter? Helmet to helmet. And? And then we convince them that we're with them. And the Alliance forces have been taken care of. Good idea. See what you can find. Jei! Ilmeisesti saadaan Cerberus-armoreita. What? The Lieutenant Commander has become very capable. That she has. Shepard, I found something. Jei! Go Ash! Eli tässä nyt pieni tota noin... draaman poikasta ehkä. He's got a transmitter in his helmet. If I can... Oh! Oh god. He looks like... Damn! Yeah, not quite. But they've definitely done something to him. Engineered? By Cerberus? They claim to stand for humanity, and they do this to their own people. Hyvä, että mä käänsin selän. It could have been you, Shepard. For all I knew, that's what Cerberus had done to you. You think I'm like him? How can you compare me to that thing? I don't know what you are. Not since they got their hands on you. Is it really you in there? Do you even know? I mean, could they be controlling you? Ash. I'm just talking out loud. I don't need you to answer. I doubt there's anything you could say to convince me. I guess I just need some time to get to know you again. To find the guy I used to love. I'm still the guy. I'm the same person I always was, Ash. And I want you with me. Wherever this takes us. Yeah. That's what I needed to hear. Good. Niin, elikkä tota noin, niin... Let's see if we can get that tram sent over here. Hello, this is... Delta Team. Anybody there? Hello. Where the hell have you been? Never mind, what's your status? We're at the tram station, waiting for extraction. All hostiles terminated. Roger that. Echo Team will ride over and secure the station. Think they bought it? If they didn't, they'll figure it out soon enough. We should get in position. Flank them when they get off the tram. Good thinking, LC. Niin, elikkä tota noin, niin, ykkönen jossain määrin, niin Liara oli ehkä se juonellisesti tarkoitettu kumppani Shepardille. Näin olettaisin. Tällainen kutina itsellä olisi, että se vähän niin kuin oli se, mikä sinänsä oli ehkä tarkoitettu. Mä lähdin Ashleyn mukaan, koska silloin ekalla kerran, kun mä pelasin Xboxilla, niin mä olin Liaran kanssa. Ja nyt mä ajattelin vähän erilaista pelailua, lähdin Ashleyn kanssa. Ja nyt tosiaan tästä pientä draamanpoikasta havaittavissa. Eli ilmeisesti tota noin... Understood. Tää kun molemmat käskyttää sinne. En tiedä. Kai mäkin tuun tänne jonnekin sitten. Wow, mistä ne tulee? Ne tulee sieltä. Vittu, että oli hyvä paikka flankille. Täällähän teitä oli hirveä määrä täältä. Mä en ihan tällaista armeijaa osannut odottaa, mutta tota noin ne. Siis ne on kaasukranaatteja, mitä nää heittää. Stupid motherfucker. Miksi se heitti granaatin tänne? Booyah! Se oli ottamassa jotain sähkötikkua, mutta mulla on tollanen superpuukko. Mä en tiedä, kun on ihan viralliset nimet näille lisävarusteille, silleen niinku sähkötikku ja superpuukko, mutta tota noin, niillä nyt mennään, ui saatana. What? Ne ei niinku hirveen välittänyt tota noin mun ranaatista. Jos näin. Tuo pitää muistaa, että tuo hiiren nappaa. Mä katson, että se, niin, se varmasti toimii niin tähän aivan samalla lailla. Niin näin. Ja. Kyllä, joo. No niin, nyt osaa taas. On pikkasen parempi pelaamaan tätäkin peliä. Otan tallennus. Ladataan ja lähdetään tota noin niin eteenpäin. Activate. Jos olisin pelasin Xboxilla Kinectillä, niin mä olisin voinut sanoa vaan niinku, että activate. Ei jos tarvitse painaa nappia. Siinä saa sitä sormia yllättävän paljon.
joutuu painamaan jotain nappeja. Ja tosiaan... Damn! Oh,